Video 15 osa 17. Miten maalasin tämän rannalla auringon laskun ja kuun? Saan lisää mustaa maalia ruskea ja tehdä tummemman värin. Maalaan puita vasemmalla puolella kuva. Nämä puut ovat suurempia ja tummempia, koska ne ovat lähempänä. Maalaan nämä puut samaa menettelyä käyttäen. Lisään pensaat puiden alle. Maalaan eri kokoisiin puita ja pensaita. Lisään sininen ja keltainen seokseen ja teen vihreämpi väri. Maalaan jättää tämän tumman vihreä. Lisään vihreät pensaat. Tämä opetus jatkuu osittain 18.